Ihmisen sielussa on nälkä. Levottomuus, jota ei tyydytä maallinen menestys, kollektiivinen hyväksyntä tai ulkoisen uskonnon helpot vastaukset. Se on syvältä tiedostamattomasta kumpuava impulssi tulla kokonaiseksi. Tulla siksi, joksi luonto on meidät alusta alkaen tarkoittanut. Me kutsumme analyyttisessä psykologiassa tätä prosessia individuaatioksi. Tämä ei ole tie onnellisuuteen, se on tie kokonaisuuteen. Ja naiselle, joka pyrkii tulemaan kokonaiseksi, se on matka, joka on väistämättä kuljettava mitä syvimmässä ja pelottavimmassa yksinäisyydessä. Individuaatio on prosessi, jossa ihmisestä tulee psykologinen yksilö, eli erillinen, jakamaton yksikkö, kokonaisuus. Mutta mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa katsomista sen minän, sen egon tuolle puolen, joka luulet olevasi, ja sen laajan psyyken maiseman tunnistamista, joka on olemassa pinnan alla. Ego haluaa mukavuutta. Ego haluaa kuulua joukkoon, mutta itse kokonaisuuden keskeinen arkkityyppi, psyyken järjestävä keskus, vaatii integraatiota. Ja tämä itsenkutsu ilmenee usein kärsimyksenä. Se ilmenee neuroosina, selittämättömänä masennuksena, syvänä pirstoutumisen tunteena, ikään kuin elämä, jota elät, ei olisi sinun. Se on itse, joka kolkuttaa tietoisuuden ovea ja vaatii egoa luopumaan tyranniastaan ja kuuntelemaan psyyken kokonaisuutta. Yhteiskunta työntää meitä kohti yhdenmukaisuutta, kohti sopeutumista, mutta individuaatio on päinvastainen. Se on erilaistumista. Se on oman ainutlaatuisen mallin löytämistä ja toteuttamista, mallin, jota ei ole olemassa missään muussa olennossa. Se on psykologinen kohtalo. Monia kutsutaan, mutta harvat valitsevat vastata, sillä ensimmäinen askel vaatii uhraamaan sen, mitä eniten vaalimme, sosiaalisen identiteettimme, rakkaan naamiomme. Aloitamme elämän rakentamalla sellaisen persoonan. Se on latinankielinen sana näyttelijöiden käyttämälle naamiolle. Se on käyttöliittymä, jonka projisoimme ulkomaailmaan. Se on hyvä tytär, pätevä ammattilainen, täydellinen äiti, miellyttävä nainen. Persoona on välttämätön välittäjä egomme ja sosiaalisen maailman välillä. Siinä ei ole mitään luonnostaan patologista. Kuolemanvaara piilee kuitenkin samastumisessa. Vaara syntyy, kun ego sulautuu naamioon. Nainen uskoo olevansa ammattilainen, olevansa äiti, olevansa vaimo. Hänestä tulee pelkkä rooli, jota hän näyttelee. Hänen todellinen olemuksensa itse pysyy lepotilassa, haudattuna. Ja mitä tapahtuu, kun tämä naamio alkaa murtua? Mitä tapahtuu, kun avioero, työpaikan menetys tai yksinkertaisesti ajan säälimätön kulku tekee naamiosta hyödyttömän? Tapahtuu enantiodromia, hetki, jolloin kaikki kääntyy päinvastaiseksi. Se, joka eli vain ulkoista varten, pakotetaan katsomaan sisäänpäin. Ja mitä hän löytää? Ensin tyhjyyden, kuilun. Persoonan hajoaminen on matkan ensimmäinen vaihe. Se on pelottavaa, sillä ego, riisuttuna sosiaalisesta haarniskastaan, tuntee itsensä alastomaksi, paljaaksi ja arvottomaksi. Kollektiivinen maailma, joka aiemmin taputti naamiolle, kääntyy nyt pois, sillä mikään ei ole yhteiskunnalle häiritsevämpää kuin yksilö, joka kieltäytyy näyttelemästä hänelle määrättyä roolia. Tässä vaiheessa useimmat perääntyvät. He yrittävät korjata naamiota, löytää uuden roolin, uuden häiriötekijän. Mutta individuaatiota etsivälle naiselle tämä romahdus on kutsu. Se on ainoa portti todelliseen työhön. Hänen on vapaaehtoisesti annettava naamion pudota ja käännyttävä kohtaamaan se, mikä oli piilossa sen takana. Ja ensimmäinen hahmo, jonka hän kohtaa tässä sisäisessä pimeydessä, on hänen oma varjonsa. Varjo on arkkityyppi kaikelle sille, mitä ego torjuu, tukahduttaa ja kieltäytyy myöntämästä itsestään. Se on meidän toinen puolemme, meidän pimeä kaksosemme. Se on kaikkea, mitä pidämme alempiarvoisena, häpeällisenä tai pahana. Naisessa, joka on ehdollistettu olemaan vain miellyttävä ja mukautuva, varjo sisältää hänen vihansa, aggressiivisuutensa, vallanhimonsa, hänen primitiivisen seksuaalisuutensa. Yhteiskunta pyytää meitä tukahduttamaan varjon, mutta individuaatio vaatii meitä kohtaamaan sen. Miksi? Koska, kuten olen usein sanonut, varjo on suurelta osin puhdasta kultaa. Siinä ei asu vain pahuus, vaan myös elinvoima, luovuus, terveet vaistot ja todellinen voima, jotka uhrattiin hyväksyttävän persoonan nimissä. Ilman varjon integrointia nainen pysyy aneemisena, heikkona, karikatyyrinä itsestään.
Varjon kohtaaminen on ennen kaikkea moraalinen ongelma. Se vaatii tunnistamaan itsessään ne ominaisuudet, joita hän eniten halveksii muissa. Projektion mekanismi on tässä suurin este. On paljon helpompaa nähdä varjomme muissa, ylimielisessä työtoverissa, itsekkäässä ystävässä. Individuaatiotyö on näiden projektioiden vetämistä takaisin. Se on hirviön katsomista ja sanomista. Myös tämä olen minä. Tätä työtä ei voi tehdä käskystä. Se vaatii julmaa ja jatkuvaa rehellisyyttä. Integraatio ei tarkoita pimeiden impulssien mukaan toimimista, vaan niiden tunnistamista, niille tilan antamista tietoisessa psyykessä ja niiden energian rakentavaa käyttöä. Jos tunnistat tämän projektion elämässäsi, jos maailmassa on jotain, mikä ärsyttää sinua syvästi, saattaa olla hyödyllistä kysyä, minkä osan varjostani näen siinä. Tämä on työ, joka erottaa vakavan psykologian pelkästä pinnallisesta positiivisuudesta. Tämä varjon kohtaaminen johtaa meidät suoraan siihen, miksi tämä tie on niin perustavanlaatuisesti yksinäinen. Kukaan ei voi tehdä tätä työtä puolestasi. Terapeutti, opas voi pidellä lyhtyä, mutta sinun on itse astuttava luolaan. Individuaatio on määritelmällisesti irtautumista kollektiivista. Kollektiivinen mieli, olipa se sitten perhe, kulttuuri tai yleinen mielipide, toimii normien, velvollisuuksien, yhdenmukaisuuden pohjalta. Se pelkää yksilöä. Kun nainen alkaa integroida varjoaan, hän joutuu väistämättä konfliktiin kollektiivin odotusten kanssa. Hän ei ole enää niin miellyttävä. Hän kehittää rajoja. Hän sanoo ei. Hän lakkaa pelaamasta sosiaalista peliä. Kollektiivi, aistien tämän erilaistumisen, reagoi. Se yrittää vetää häntä takaisin käyttäen syyllisyyttä, häpeää, hyljeksintää. Tässä kohtaa yksinäisyys muuttuu akuutiksi. Individuaation tie vaatii naista kestämään tämän jännitteen. Hänen on löydettävä uusi painopiste, ei ulkoisista suosionosoituksista, vaan sisäisestä kompassistaan itsestä. Se on sielun pimeä yö, jossa vanhat varmuudet katoavat ja uudet eivät ole vielä ilmaantuneet. Hän on kahden maailman välissä. Hän ei enää kuulu laumaan, mutta ei ole vielä täysin yksilö. Se on tulikoe. Hänen on opittava kantamaan itsensä, löytämään vahvistus omasta olemassaolostaan. Jos hänen ensisijainen lojaalisuutensa on kollektiiville, individuaatio epäonnistuu. Jos hänen lojaalisuutensa on itselle, hänen on hyväksyttävä yksinäisyyden taakka. Se on tietoisuuden hinta. Kohdattuaan varjon torjutun saman sukupuolen osan, psyyke asettaa seuraavan haasteen, sielunkuvan arkkityypin, sisäisen toisen sukupuolen. Naiselle tämä on animus. Animus on maskuliinisen periaatteen henkilöitymä naisen psyykessä. Se sisältää paitsi hänen tukahdutetut, maskuliiniset komponenttinsa, myös kollektiivisen kuvan miehestä, jota hän kantaa tiedostamattaan, usein hänen isänsä ja kulttuurinsa mieshahmojen muovaamana. Animus negatiivisessa tilassaan on tuhoisa. Kun nainen on animuksen riivaama, hänellä ei ole omia mielipiteitä. Hän on dogmaattisten, jäykkien, kollektiivisten mielipiteiden säiliö, jotka ilmaistaan usein väittelevällä vihamielisyydellä. Hänestä tulee itsepäinen, kriittinen ja hän menettää vastaanottavan feminiinisyytensä. Negatiivinen animus katkaisee hänet omasta olemuksestaan. Hän etsii ulkoisesta miehestä vahvistusta maskuliiniselle periaatteelleen tai projisoi häneen jumalallista voimaa, tullen riippuvaiseksi. Naisen individuaatiotyö on tämän projektion vetäminen takaisin. Se on erilaistumista animuksesta. Se on logoksen, järjen ja rakenteen periaatteen, etsimisen lopettamista ulkomaailmasta ja sen kehittämisen aloittamista hänen sisällään. Hänen on käytävä vuoropuhelua tämän sisäisen hahmon kanssa. Tehdessään niin, animus muuntuu. Kriittisestä tyrannista hänestä tulee psykopompos, sielunopas. Hänestä tulee silta syvään tiedostamattomaan, tuoden selkeyttä, rohkeutta ja henkisen rakenteen tunteen, joka on hänen omansa. Naisen, joka integroi animuksensa, ei enää tarvitse miestä täydentämään itseään, sillä hän löytää sisäisen toisensa. Hänestä tulee itse asiassa psykologisesti androgyyni, kokonainen. Kun laskeudumme syvemmälle, kohtaamme valtavan voiman arkkityyppejä, niin kutsuttuja mana-persoonallisuuksia. Nämä ovat hahmoja, jotka henkilöivät itse tiedostamattoman voiman. Naiselle tämä voi ilmetä suurena äitinä, ravinnon ja maan arkkityyppinä, mutta myös nielevänä mater terribilis, tai voi nousta esiin animuksen vastakohta,
vanha viisas mies, merkityksen ja hengen henkilöitymä. Näiden arkkityyppien kohtaaminen on matkan suurin vaaranpaikka. Psyykkisen inflaation vaara. Inflaatio tapahtuu, kun pieni ja hauras ego samastuu arkkityypin valtavaan transpersonaaliseen voimaan. Yksilö ei kohtaa vanhaa viisasta miestä, hän uskoo olevansa vanha viisas mies. Hänestä tulee ylimielinen, messiaaninen, täynnä viisautta, joka ei ole hänen. Naiselle, joka kohtaa suuren äidin, hän saattaa tuntea itsensä kaikkivoivaksi, kaiken elämän lähteeksi tai päinvastoin täysin niellyksi ja voimattomaksi. Individuaatio vaatii tässä herkuleenomaista nöyryyttä. Egon on tunnustettava, ettei se ole tämän viisauden tai voiman lähde. Ego on vain astia, tarkkailija. Sen on opittava suhtautumaan näihin hahmoihin tulematta niiden sulauttamaksi. Se on ero sanomisen välillä minulla on näky ja minä olen profeetta. Egon pitäminen ehjänä, mutta läpäisevänä, tiedostamattoman kollektiivin musertavan voiman edessä on kenties koko individuaation hienovaraisin tehtävä. Se mahdollistaa itsen voiman virtaamisen tuhoamatta yksilöä. Koko psyyken keskusmoottori on vastakohtien jännite. Elämä ei ole täydellisyyden tila, vaan jatkuva konflikti. Tietoinen vastaan tiedostamaton, logos vastaan eros, ajattelu vastaan tunteminen, järjestys vastaan kaos, persona vastaan varjo, ego vastaan itse. Läntinen kulttuurimme dualistisella ajattelutavallaan pyrkii ratkaisemaan tämän konfliktin voittamalla toisen puolen. Hyvän on voitettava paha, valon on sammutettava pimeys. Tämä on neuroosin resepti, sillä psyyke on vastakohtien kokonaisuus. Individuaatio ei tavoittele voittoa, vaan konfliktin ylittämistä. Se tavoittelee kompleksio-oppositorumia, vastakohtien liittoa. Tämä saavutetaan sen kautta, mitä olen kutsunut transcendentiksi funktioksi. Kun ego onnistuu kestämään kahden vastakkaisen kannan välisen tuskallisen jännitteen, tukahduttamatta toista tai valitsematta ennenaikaisesti toista, jotain uutta syntyy. 3. piste, symboli, uusi asenne syntyy tiedostamattomasta, joka sovittaa nämä kaksi yhteen. Tämä on todellista kasvua, tämä vaatii tietoista kärsimystä. Se vaatii istumista sisäisen ristiriidan tulessa. Naisen, joka pyrkii olemaan kokonainen, on lakattava yrittämästä olla vain hyvä tai vain vahva. Hänen on opittava olemaan molemmat. Hänen on kannettava valonsa ja pimeytensä samanaikaisesti. Jos tunnet, että sinua vedetään vastakkaisiin suuntiin, tiedä, että tämä on pyhän työn paikka. Jos etsit tasapainoa kaaoksen keskellä, harkitse tämän kanavan tilaamista, sillä tutkimme tätä jännitettä jatkuvasti. Tämän ristin keskellä itse taotaan. Muinaiset alkemistit laboratorioissaan eivät yrittäneet vain muuttaa lyijyä kullaksi. He tiedostamattaan projisoivat individuaatioprosessia materiaaleihin. Suuri työ, opus, on psyyken kartta. Ensimmäinen ja pisin vaihe on nigredo, mustuminen. Se on primamaterian raaka-aineen hajoaminen. Psykologisesti tämä on sielun pimeä yö. Se on varjon kohtaamista, persoonan romahtamista, kaikkien illuusioiden menettämistä. Se on syvän masennuksen, melankolian tila, jossa yksilö tuntee itsensä liuenneeksi, kypsyvän omassa pimeässä liemessään. Nigredossa ego tuntee itsensä kadotetuksi, toivottomaksi. Kaikki kiinteä hajoaa. Tämä on välttämättömän kärsimyksen vaihe. Moderni yhteiskunta pelkää nigredoa. Yritämme lääkitä sen, paeta sitä, peittää sen viihteellä. Mutta alkemisti tiesi, että kulta voi syntyä vain, jos raaka-aine rikotaan, keitetään omassa mustuudessaan, kunnes sen piilotettu olemus paljastuu. Naiselle individuaation tiellä nigredo on ajanjakso, jolloin hänen on kestettävä oman psyykensä kaos. Hänen on vedettävä projektionsa takaisin maailmasta ja annettava sisäisen tulen polttaa pois se, mikä on väärää. Se on kaste pimeyteen, vapaaehtoinen kuolema. Se on helvetti. Mutta se on ainoa tie seuraavaan vaiheeseen albedoon, valkaisuun, jossa selkeys alkaa nousta tuhkasta. Nigredon hajoamisen ja albedon, valkaisun ymmärryksen, puhdistumisen jälkeen saavumme psyykkisen alkemian viimeiseen vaiheeseen, rubedon, punaiseksi tulemiseen, ja konjunktion, yhdistymiseen. Tämä on kemiallinen avioliitto, hieros gamos. Se on aiemmin sodassa olleiden vastakohtien pysyvä liitto. Se on varjon integrointi, egon liitto animuksen kanssa, tietoisen sovinto tiedostamattoman kanssa. Tässä vaiheessa kokonainen nainen syntyy. Mutta mitä se tarkoittaa?
Se ei tarkoita täydellisyyttä. Täydellisyys kuuluu Jumalille, ja sen tavoittelu on hybris. Kokonainen oleminen tarkoittaa täydellistä, ja se sisältää oman epätäydellisyyden hyväksymisen. Kokonainen nainen on se, joka tuntee varjonsa eikä pelkää sitä. Hän on integroinut animuksensa ja omistaa siten oman selkeytensä ja rakenteensa, tarvitsematta projisoida sitä. Hän on yhteydessä itseen, järjestävään keskukseen. Tämän liiton tulos on lapis philosophorum, viisasten kivi, itsen symboli. Nainen, joka saavuttaa tämän conjunction, ei ole enää pirstoutunut. Hän ei ole enää ulkoisten olosuhteiden tai sisäisten kompleksien uhri, koska hän tuntee molemmat. Hän on saavuttanut uuden olemisen tavan, jossa ego ei ole enää talon isäntä, vaan itsen uskollinen ja tietoinen palvelija. Ja niin saavumme individuoidun elämän paradoksiin. Mitä tapahtuu suuren työn jälkeen? Individuaatio ei ole yksittäinen tapahtuma. Se ei ole päämäärä, johon saavutaan lepäämään. Se on jatkuva prosessi, elämäntapa. Nainen, josta on tullut kokonainen, ei vetäydy maailmasta. Päinvastoin, hän pystyy osallistumaan maailmaan ensimmäistä kertaa autenttisesti. Aiemmin hän osallistui persoonan kautta, nyt hän osallistuu itsen kautta. Hän elää paradoksia ollen samanaikaisesti täysin ainutlaatuinen, erilaistunut yksilö ja syvästi yhteydessä kollektiiviseen tiedostamattomaan ihmiskuntaan. Hän ei ole enää sodassa itsensä kanssa. Hän voi kestää vastakohtien jännitteen, koska hänestä on tullut keskus, joka yhdistää ne. Hänen elämänsä saa merkityksen, joka ei riipu ulkoisesta vahvistuksesta, koska se kumpuaa hänen yhteydestään psyyken kokonaisuuteen. Hän ei ole onnellinen pinnallisessa mielessä, vaan kokonainen. Hän on kulkenut yksinäisen tien, kohdannut sisäiset ja ulkoiset demonit ja noussut esiin ei täydellisenä jumalattarena, vaan kokonaisena ihmisenä. Ja tämä on loppujen lopuksi ainoa kohtalo, jolla on merkitystä. Jos tämä matka resonoi psyykesi syvyyksissä, jaa tämä video, sillä vaikka tie on yksinäinen, emme ole yksin etsinnässä.